No niin, oikein hyvää huomenta kaikille. Se on perjantai ja ollaan lähdetty kaverin kanssa pilkille tänne Oulusalo Peuhuun. Nyt pitäisi vielä kaveri ootella tänne paikalle. Se kyllä kävi tässä rannassa mutkan, mutta sillähän unohtui ainakin kaikuluotain kotiin ja unohtui vissiin jotakin muutakin, niin lähti hakkeen niitä, mutta kelkaa se jätti tänne rantaan, niin pitää vielä ootella, kunhan se itse toinen mestari saapuisi paikalle. Sitten otetaan kelkka pois kärriltä ja lähdetään painelemaan tuonne merelle. No niin, kehtasa se saapua paikalle. Pilkkimiestä ei vituta. Ei. Ei yhtään. Kaikut jäi, toukat jäi, kumpparit jäi. Kaikki jäi. Eli hyvin menee. Hyvin menee. Oikein hyvä homma. Paremminkin voisi. Komia on kello. Oh. Aivan loista. Eikä me aleta lyömään Aletaan lyömään romutkassa ja merelle. Palataan vielä takaisin asiaan. Tämähän meidän lähtö meni oikein hyvin, että joo. Toisella vedolla lähti naru sisään. Kaveri lähti kyselemään jostakin tallolta, että sattuisiko kelle olemaan 10 millistä auvainta. Nää on näitä. Hyvin menee. Mutta menkööt. Jos ei tätä nyt saa tässä kuntoon, niin eikä se autokko varmaan kävellä tuonne. Hyviä uutisia vai? Työkalut saattaa. Ei muuta kuin kokeillaan kori. No niistä ollaan tänne jäälle päästy. Ei saatu kelkkaa kuntoon. Piti sitten kävellä tänne jäälle, mutta eipä siinä. Lähdetään kattoo, onko täällä kalat kotona. Pitää tänään koittaa saa se kelkka kuntoon, niin voi sitten huomenna tulla koittamaan. Nyt on kalaa. Pääs irti. En tiedä, mulla vissi oli hauki kiinni tai isompi hauki. Yksi nolla. Ihan jäätävä pälli kiinni. Taisi olla hauki.
Oikein tökkikö sitä? Joo, vissiin hauki kävi tässä. Oli niin paksu tuo viiva ja tuntuikin kyllä niin painuvalta, että pahasti veikkaa, että hauki oli. Siinä sinä oot koko ajan. Ota. Nyt. No voi et. Onpa pieni. Se on 2-0. Se oli pieni. No nyt siinä on kala tuossa pilki alla. Ottaako kiinni? Ottihan se. Oh. Sieltähän tuli ihan hyvän kokoinen. Filekkala. Ja uuden säännön mukaan niin heti kalalta henki pois. Siinä on lisää heti. Tulee toinen. Tämä ei ole ihan niin nälkäinen kaveri. Oho. Onpa pieni. Näin pieni. Ja nui ärhäköt. Tulihan sieltä ensimmäinen otte kokonaan. Niska nuriin. Kidus rikki. Mikähän touko? Oho. Vei. Pieneksi se meni. Kalan koko, mutta otetaan pienetkin, niistä saa kyllä tehtyä purkkikallaa.
Ja irti. Tuommoisia pikkukaloja. No niin, sieltähän tuli muutama kala tuossa. Loppu akut vehkeestä. Kohta yksi. 20 vai? Eikö tämä oikeesti ota kiinni? Hyvän kokoinen viiva. No vittu tosi. Kala, se on se. Nimittäin purkkikala. Johan tuota on tovi pilkitty. Ajateltiin tästä lähteä tallustelleen rantaan ja tuo aika kaveri laittaa tänään kelkan kuntoon, niin lähdetään sitten vielä huomenna eri paikkaa katselemaan, jos löytyy lisää kaloja. Tuo näköjään vielä on jokunen kala tuolla pohjassa, mutta kyllä me nyt täältä lähdetään pois ja jatketaan huomenna hommia, joten palataanpa sitten huomenna takaisin asiaan. No niin, se on seuraava päivä. Tultiin tänne Oulusalon Varjakkaan. Tällä kertaa päästiin ihan kelkalla tulemaan jäille. Mietittiin, että oltaisiin otettu pilkkiteltta mukaan, mutta rannassa vähän katseltiin, että no ei se niin paljon tuulu. Mutta tänne nyt kun tuli, niin kyllähän täällä ihan tarpeeksi tuulee. Toista kameraa ei saa tänään kiinni, kun lähti tästä kolmijalasta oma kamera kiinnikin johonkin. Ei mitään tietoa missä se on, niin mennään yhdellä kameralla tämä päivä. Tänään pitäisi nousta merivedenkin vähän korkeammalle, niin saa nähdä päästäänkö me sitten enää takaisin rantaan. Nyt oli jo vesi rannassa. Mä ymmärrän miksi en mä tämän bussin. Onko mietteitä tämän päivästä? Mietteitä on sen verran, että se voi olla, että me päästä rantaan. Siinä oli nyt jo niin paljon vettä, että hörppäsi puolikelekkaan. Se on ainakin hiljasta. Siis se on ihan tyhjä. No verkot mitkä rokottaa. Nähdään tästä eteenpäin joku matka. Pitää päästä tyhjää pyyttyä. Oi, kun on pieni. Ei säästä. Häh? 2-0. Hauki. Vittu, tää on pitää suuria. Mitä Helsinki? Etukoukkuun löi. Mitä Helsinki? Nyt on. Ja vielä etukoukku. Kyllä mä ymmärtäis, jos se siihen värikoukkuun ottais, mutta... Mitä? Kaveri etukoukku.
Sehän lensi. Voi hemmetti. Mikä pienten kalojen juttu tämä on tämä tässä? Kato, 4 metriä lähti iso kala. Häh? 4 metriä lähti iso kala nousemaan. Joo. No niin, tulihan se. No niin. Niskat poikki. Kidus rikki ja hyvän kokoista. Ja nyt tuli niitä sun purkkikaloja. No. Seuraa. Nyt tuli tää kova. Elä irtua. Niska, nuri, kidus. Jaa. Liito, mikä nämä on? Liitovarjo. Häh? Riittävän mies. Niin. Tuli pohjoille joku ainakin Nyt pohjoille. taas joku seuraa. Näin. Löikö kiinni? Täältä tulee pikkurillin koko. Voi ei! On kyllä pikku. Äijä on tainnut saada tämän reissun pienimmän kalan. No nyt tuli tämmönen purkikala taas. Pilkin vammulla. Häh? Pilkin vammulla. Joo. Nyt on pieni. Kato. Sinä oot saanut päivän. Kyllä se on. Kyllä se taas enää minulle päivän pienin titteli. Mä en tätä edes ota. Tää on niin pikkunen. Tää on niin pieni, että et taisi kehtaa purkkiin laittaa. Morri, hommiksihan tämä näytti menee. Ei kelevannut jeki, niin jotta morri. No nyt tuli sulle purkikala. No, mitkäs ne on miehen mietteet tämän hetkistä tilanteesta tälle päivälle? Kallaa on, mutta hyvin pientä.
Se loppu. Kiski. Purkkia. Eiköhän se ala olemaan päivä pulkassa. Vai mitä sanoo mies? Joo, päivä on pulkas. Heikkoa oli kalasyönti, että muutama tommonen parempi. Sitten tommosta pientä silippua, mutta Se on purkissa parasta. ne menee purkkikalaksi. Nyt vielä pitäisi tonne rantaa ajella ja katsoa päästäänkö me edes sitä yli. Saa nähdä paljon se on tullut vettä siihen jään päälle. Ja huomenna matka käy johonkin muualle. Matka käy jonnekin muualle. Kyllä me tämä varjekkaita tältä ossin rauhaa ja no koppana. Se on yksi. Tai otetaanko peuhu uudestaan nyt kun on kelekka? Voisihan se ottaa. Vai eipä siinä. Se on huomisen murheita mihin mennään. Niin jo. Kyllähän me varmaan palataan sitten näihin kuvia tunnelmiin. No niin, sehän olisi päivä numero 3 Pilkillä. Ja tällä kertaa ollaan peuhussa Pilkillä. Armoton tuuli. Mitä tämä oli tämä tuuli? Sanoiko se, että se oli 9 metriä, 10 metriä? Semmoista 90 metriä sekuntia tuuli. Toivottavasti nämä äänet kuuluu. Ei hemmetti! Kato mikä keeske! Siis aivan järkyttävän kokoinen keeske! Huhhuh! Epe!
No niin, se on 3. päivä pulkassa Ja pulukka on hukassa. kyllä täällä ollaan lähtöä tekemässä. Ollaan tekemässä lähtöä ja ollaan sitomassa tavarata kyytiin. No niin, kairakin hyökkää päälle. Kaloja tuli. Tämmöstä pannukalla purkkinut lähtee. Ei oo ihan... No ehkä pari tossa saattaa olla semmoista filekokosta ja loput vähän pienempää. Tosiaan se oli semmonen, olisiko varmaan ollut 10 metriä sekunnissa tuuleskeli silloin päivämällä. Nyt tuo vähän lauhtunut tuo tuuleskelu. Ois kyllä parempi keli nytten pilkkiä, mutta Syönti vaan loppu. syönti loppu ja pitää muutenkin lähteä pois. Pitää lähteä nyt tonne rantaan päin. Tällä meidän hienolla mestarilla on nyt auto jumissa siellä rannassa. Se ei ole keskivaikea jumi, se on vaan jumi. Niin. Lähtö ottamaan se siltä lumeista kaiva irti ja lähteä kotiin tekemään jotakin. Ei kyllä mitään haju mitään. Ei kun hetkinen, äänestämässä pitää käydä. Muistakaa äänestää. Saadaan seuraava presidentti. Paitsi sitten kun tämä video tulee ulos, niin äänestäminen on jo loppunut ajat sitten. Niin se voi olla. Mutta tulevaisuudessa. Niin, tulevaisuudessa. Muistatte ainakin äänestää. Vai eipä siinä. Me lopetellaan tämä video tähän ja katsellaan mitä seuraavalla kerralla tehdään. Onko se sitten made hommia vai? Se voi olla made hommia. Todennäköisesti onkin. Made hommia todennäköisesti. Ei vielä mitään hajua mitä tulee, mutta eiköhän sieltä jotakin tuu. Vai ei siinä. Moro. No moro.